Olen Niina Silvonen ja toimin aluepäällikkönä pääkaupunkiseudun kotikeskuksessa. Meillä tänä kesänä VVOlle palkattiin 43 kesätyöntekijää, joista 11 tuli tähän meidän tiimiin. Asuntojen vuokraus on myöskin erittäin aktiivista kesäaikaan, eli siksi haluamme turvata asiakaspalvelun laadun ja toiminnan ylipäätään. Mä oon Vilma Pöyry ja mä työskentelen myyntineuvottelijana. Mä kirjoitin just äsken ylioppilaaksi ja nyt sitten haen yliopistoon opiskelemaan. Mun veli ja sisko on ollut täällä myös kesäduunissa ja kertoivat kaikkea hyvää tästä paikasta. Ja mäkin sitten kiinnostuin ja menin katsomaan nettisivuille ja siellä näinkin, että VV on mukana tässä Vastuullinen kesä -kampanjassa ja tiesin sitten, että tämä on varmasti hyvä paikka työskennellä. Meillä oli tosi kattava 2 päivän perehdytyspäivät täällä ja sinne oli kutsuttu kaikki VVOn kesätyöntekijät ympäri Suomen ja sitten mulla oli sen lisäksi henkilökohtainen perehdyttäminen mun kouluttajan kanssa. Eli sain kyllä tosi kattavan paketin heti siihen alkuun, niin pääsi hyvin sitten työn makuun. Tarjoamme erittäin monipuolisia työtehtäviä läpi organisaation. Eli tarjoamme juuri niitä tehtäviä, joita muutkin työntekijät tekevät. Moikka, mä oon Ville Mirs ja mä aloitin VVOlla 2 vuotta sitten ja opiskelen Vaasan yliopistossa kauppatieteellisessä. Mä olen kiinnostunut tästä alasta sen takia, että tässä on ihmisten kodit kyseessä. Mä oon ennen ollut asiakaspalvelussa ja on ollut myyntipuolella, mutta mä oon myynyt en näin läheistä asiaa kotiin, kyllä on tärkeiden asioiden äärellä. Mä haaveilen noista henkilöstöhommista ja senkin takia tää VV oli tosi kiinnostava paikka työskennellä, koska tää on suuri yritys, niin tällä näkee vähän sitten, että miten ne henkilöstöasiat hoidetaan. Joo, mä oon kuullut, että tosi moni on päässyt tuntitöihin tai sijaisuuksiin täällä VVOlla ja itsekin odotan innolla, jos sellainen mahdollisuus tulisi mullekin. Hyvä työnantaja ottaa huomioon työntekijän. Se on suhde työnantajan ja työntekijän välillä vähän niin kuin ihmissuhde, että molempien pitää antaa siinä itsestään, että se toimisi.